3-2-1, vielä kiekko maalilla, herra jumala, mikä paikka! Teemu Lassi ottaa elämänsä torjunnan! Teemu Lassi ottaa elämänsä torjunnan! Aivan tyhjä maali! Lassilan rappuna tulee kuin tyhjästä kiekon tielle! Ja TPS voittaa 2-1! TPS lyö puntin tasan! TPS lyö puntin tasan! Vai herra jumala, mikä peli! Vai herra iästä, mikä loppu! Tykke on noin 600, ääntä ei meinaa lähteä.